koska... Joo. No niin, mä katson useammin tätä aikaa. Mä lupaan. Ja nyt mä en voi enää laskeutua. Ei mä oon kuullut jo 2 kertaa oikeastaan. Missä on vettä? Mä laskeudun. Mä en oo kuullut kertaa. Veteen! Niin kun sä lähet karkuun, vaikka mulla on mase! Pitää kai sitten vaan käydä. Ja ei sä lähde! Mehän sovittiin, että ei sä lähde, jos on mase kädessä! Kenelle sä puhut, Ivo? Sulle! En mä lähtenyt karkuun. Lähit. Sä just lähit kirjallisesti. Missä te ootte? Ottakaa. Joo, älkää yrittäkö. Mulla on joka ikinen kerta maitoa mukana, jos näitä varten. Mä en... sori siis sopii. En tiennyt, mä laitan sen sulle. Mä luulen, että se oli MP. No kyllä mä sen kumminkin olisin haalittanut varmaan sulle. Mä hämähäkin se, että pitää tosi hitaasti pois. Mä menen, hei! Mä menen tappaa tota toista! Oman lava-ämpäriini. Mitä te ootte mennyt tekemään? Ai! Voit sä tulla tänne ju? Toi. Kuule, jos sä laitat sen meikä koppepasen. Minkä? Ja molemmat ootte tulessa. No joo, kun tää on vähän... Joo, hei, ota se lava pois! Kato! Okei. Meidän tää mesta tulee palama! Jäi! Joo, heppa.